Tervetuloa Hyper-V-halliin ja iltapäivän ensimmäiseen asiantuntijapuheenvuoroon. Toivottavasti tykkäsitte keynoteista. Siinä näytettiin Auvisen Juhan kanssa pikkasen jo, mitä Windows Server 8 pitää sisällään. Tässä alun perin nuotit tähän esitykseen on luonut kapellimestari Saku Sakari Kouti, mutta Saku on valitettavasti oli eilen piipattamassa lekurissa ja antoi sitten vajaan vuorokauden varoitusajalla sitten meille. Ja käytännössä tässä nyt kolme ihmistä joutuu korvaamaan sitten niin kuin yhden Sakun. Että siinä mielessä niin toivottavasti saatte tästä sessiosta sitten kaiken mahdollisen irti. Mä voisin esitellä puhujat. Mä oon itse tässä niin kuin vähän tukemassa herroja, mutta meillä on pääsääntöisesti tässä äänessä Auvisen Juha, jonka näitte jo keynoteissakin. Juha, kerrotko vähän itsestäsi, mitä teet ja muuta kaikkea? Se on varmaan jo päällä. Joo. Eli Auvisen Juha Enteristä. Hyvää päivää kaikille vaan. Lähinnä virtuaalisoinnin ja Storagen kanssa olen itse tekemisissä työelämässä, plus kaikki Excelit ja muut tämmöiset siihen päälle. 10-15 vuotta tehnyt tätä hommaa jo henkeä veren harrastuksena ja pitkä linja tätä alaa tehnyt tässä jo. Ja Krisu. Kiitos. Eli Kristian Nikander samasta firmasta Juhan kanssa, samoin pitkään ollut alalla ja arkkitehtina toimin tuolla Enterissä, eli suunnittelen ja toteutan asiakkaiden erinäköisiä ympäristöjä. Virtuaalisointi on nyt viime aikoina ollut pinnalla, sen johdosta täälläkin siis. Mun keynoteissa vähän niin kuin avasin näitä pilareita, niin käytännössä katsoen Windows Server 8 tuo tänne virtuaalisointiympäristöihin ja virtuaalisointialustaan aivan uudennäköisiä mahdollisuuksia. Ja nyt tämän puheenvuoron osalta niin pyrimme vähän avaamaan sitä, että mitä tämä enemmän kuin pelkkää virtuaalisointia käytännössä tarkoittaa. Ja mä päästän nyt tässä herrat vauhtiin. Teillä on tässä 57 minuuttia aikaa kertoa kaiken Windows Server 8 virtuaalisoinnista. Ole hyvä. Hyvä, kiitoksia. Eli tähän alkuun tämmöinen topologiakuva hypervisorista, hyperv-arkkitehtuurista, mitä sinne kuuluu. Siellä on tullut uutena mukaan toi IHV-ajurituki, eli kolmannen osapuolen kumppanit voi kehittää ajureita suoraan sinne hypervisorin päälle ja tehdä laajennuksia sinne. Ominaisuuksista, no teknisestä näkökulmasta paljon uutta, käytännössä kaikki meni uusiksi, eli ainoastaan niin kuin nämä arkkitehtuurit tai niin kuin, topologia mielessä kaikki on vanhaa, mutta kaikki mitä olette opetellut Hyper-V:stä tähän mennessä ja käyttänyt sitä, niin itselle ainakin tuli uutta, kun sain beta-binäärit käteen ja olen tutustunut näihin beta-dokumentteihin. Eli niin paljon uutta sinne tuli erityisesti verkkopuolelle ja Storage-puolelle, niin odotan innolla, mitä kaikkea sieltä sitten päästään käyttämään asiakasympäristöissä ja tekemään. Voisin vähän avata näitä eri Hyper-V-versioita. Kuinka moni tässä salissa on tutustunut Hyper-V-serveriin? Aika moni. Käytännössä Hyper-V, kun tuli markkinoille 2008 aikoihin, 2008 jälkimainingeissa, niin silloin myöskin julkistettiin Hyper-V-serveri, joka on käytännössä ilman mitään virtuaalisointilisenssioikeuksia sisällään pitävä perusvirtuaalisointialusta. Ja niin kuin tuossa on kirjoittanut Kelmoillekin, niin soveltuu erinomaisesti esimerkiksi virtuaalityöpöytäympäristöön alustoiksi, koska siellä ei mitään niitä lisenssietuja, siellä ei tarvita sitä serveriä käytännössä ja niitä standardia enterprise- ja datacenterin virtuaalisointioikeuksia ajetaan Windows-työkuormia, työasematyökuormia. Ja vastaavasti, jos käyttää jotain Linuxia, jotain Linux-distroja, mistä myöskin tuki on laajentunut serverin 8 myötä, niin käytännössä ton Hyper-V-serverin avulla niin saa ne kaikki herkut, kaikki samat ominaisuudet, mitä täysverisessä Windows-serverin Hyper-V-palvelussa. Voisin hetkeksi lainata tätä, niin ymmärrettävistä syistä emme ole ihan ehtineet synkkaamaan tätä esimerkiksi. Hyper-V:n osalta niin kehitys lähti 2008 jälkimainingeissa, tuli Hyper-V osaksi käyttöjärjestelmäpalvelua,
käyttöjärjestelmän palveluna osaksi käyttöjärjestelmää ihan samalla tavalla kuin joku domain controlleri tai file services palvelu. R2 toi uusia ominaisuuksia, puhuttiin ajonaikaisista siirroista, live migration ominaisuuksista ja vastaavasti sitten SP1 toi mukanaan näitä dynaamista muistinkäsittelyä ja vastaavia tehokkuuteen liittyviä asioita. Ja nyt sitten ollaan serveri 8 ja voisin väittää, että serveri 8 ominaisuuksissa niin mennään jo merkittävästi ohi sen, mitä aikaisemmat nämä väliversiot on tuonut tullessaan. Eikä puhutaan serveri 2008 Hyper-V:stä silloin, niin silloin pystyttiin ajamaan totta kai 32 ja 64 bittisiä virtuaalikoneita. Muistirajoituksella oli 64 gigaa per virtuaalikone. Tuotiin Quick Migration-ominaisuus klusteroituna palveluna käyttöön, eli saatiin käytännössä lepotilan kautta minimaalisella käyttökatkolla, käytännössä puhuttiin niin kuin muuta 1, 2, 3 pingiä, joku paketti, mikä siinä siirron yhteydessä mahdollisesti sitten hävisi. Se riippui siitä sovelluksesta pitkälti, että ottiko se nokkiinsa vaiko ei. Ja vastaavasti Shadow Copy Services -integraatiot ja sitten peruslaitteistoresurssien ja lähinnä tallennuskapasiteetin osoittaminen virtuaalikoneelle onnistui jo. Se on alkuperäisessä Hyper-V:ssäkin. No R2 toi lisää nimenomaan Live Migration -tuki, eli ajonaikainen siirto klusteriympäristössä. Tämä oli mahdollista käytännössä tämän Cluster Shared Volume -toiminnallisuuden kautta, eli useampi Windows Server -noodi klusterissa pääsi käpistelemään samaa fyysistä levypintaa. No, suorituskykyä tuli slattituki, eli tehokkuutta muistinkäsittelyyn. Suorituskykyä ihan toisella tavalla tuettiin näitä uusimpia tekniikoita rautatasolla. Ja sitten myöskin verkon kaistaa laajennettiin, tai verkkotietoliikennekaistaa saatiin lisää näillä tuetulla Jumbo Frame-tuella ja muuta vastaavaa. Päästiin isäntätasolla skaalautumaan toisiin sfääreihin, ja sitten SP1 myötä nimenomaan dynaaminen muistinkäsittely ja sitten erityisesti VDI-ympäristöjä tukeva Remote AX, niin toi ihan uudenlaista käyttökokemusta. Saatiin se saman näköinen Windows 7 -työpöytä toteutettua palvelinkeskeisesti suoraan virtuaalikoneella ajettavassa muodossa serveriltä. Mutta dynaaminen muistinkäsittely käytännössä tarkoittaa aika paljon sitten lisää tehokkuus mielessä. Ja nyt kun katsotaan sitten, että mitä tämä Hyper-V tuo tullessaan, niin sehän on myöskin työasemapuolella saatavilla. Eli Windows Server 8 osalta niin Hyper-V on nyt mukana sekä työasemaympäristöissä että sitten palvelinlaitteistoissa. Palvelinlaitteistojen laitteistovaatimukset ei ole muuttunut, mutta työasemamaailmassa niin vaaditaan toi slattituki työasema sitä itse laitteistolta. Ja tosiaan hirveän paljon on tullut lisää ja näistä herrat pureutuu vähän tarkemmin. Mut viestinä teille, kun mietitte virtuaalisointia ja ylipäätänsä Windows-työkuormia, niin jo tänä päivänä Service Pack 1:n myötä dynaaminen muistinkäsittely tarjoaa aivan älyttömiä tehoja. Nämä lukemat, mitä tuossa kuvassa näkyy, niin nämä on yhdellä fyysisellä laitteistolla mitattuja lukuja. Puhutaan liki puolesta miljoonasta yhtäaikaisesta SharePoint-käyttäjästä, 20 000 tietokantayhteyttä ja 20 000 postilaatikkoa. Tuo Exchange-testi on esimerkiksi tehty 5 Exchange-virtuaalikoneella, 1 4-prosessorin fyysisellä laitteistolla. Ja tuossa Kelmun alareunassa löytyy toi linkki tuohon raporttiin, mistä nämä numerot on perässä. No mitä käytännössä muuttuu, kun mennään sitten kohti 8, niin 32 virtuaalisuoritinta. Kuinka monella teistä on virtuaalikoneissa enemmän kuin 4 virtuaalisuoritinta tällä hetkellä pyörimässä? Muutama käsi nousee ylös. Tämä on mielenkiintoinen keskustelu nimenomaan sitten arkkitehtuurimielessä, kun mennään tuonne katsomaan vähän tarkemmin, että mitä toi tuki käytännössä tarkoittaa, mutta kapasiteettia tolkuttomasti lisää, ja tässä vaiheessa heitän kapulaa herroille, ja herrat saa jatkaa tästä. Kiitos. Kiitos. Joo, eli Riku kävi tuossa läpi 2008 lähtenyttä Hyper-V:tä. Henkilökohtaisesti on ajanut sitä asiakkaalla tuotannossa silloin vuodesta 2008 lähtien. Ei me oltu kauhean vakuuttuneita, kun oltiin versiossa 1.0 Hyper-V-ajoilta, ja lähdettiin tekemään asiakkaalla Physical to Virtual -konversio. Ajatuksena oli, että laitetaan se VMware päälle pyörimään. No, kyseessä oli sen verran laadukas rauta, että kun asennettiin VMware siihen, niin siitä näkyi levyt läpi. Ei saatu raidipakkaa näkyviin sinne. No, seuraava versio, otetaan Citrixin Xen-serveri, asennetaan se siihen, pistetään pyörimään sen päälle. Taas näkyi levyt läpi. No, ei mitään, otetaan 2008 asennusmedia sisään Hyper-V.
siihen aikaan muisti maksoi vielä jotain, asiakkaalla oli sama tornipönttö, mihin piti laittaa se virtualisointi, että saatiin lisää Windowsia jo pyörimään sinne. Niin ajattelin sitten, että säästetään asiakkaan muistikäyttöä ja pistetään se Korena siihen. Eli mä oon ajanut tuotannossa vuodesta 2008 sitä Hyper-V-Korea ja ei mitään ongelmia, hyvin toimi. Saatiin siihen lisää virtuaalikoneita päälle ja ei ole mitään ongelmaa ollut. Sen verran mä voisin tuo sanoa, että kyllähän toi Hyper-V niin kuin virtualisointialustana on ollut alusta saakka niin kuin erittäin vakaa. Siinä on vaan ollut niin kuin, no, kaikkiin tietämään aika paljon rajoitteita, mitä sen kanssa on pystynyt tekemään. Kyllä, ja hallinta on ollut ihan yhtä hyvä kuin VMware puolella standalone ESX, niin ei siinäkään pysty juuri hallintaa tekemään. Eli sama juttu tässä Hyper-V-hallinnassa on ollut tähän asti, että peruskäynnistys, sammutus, lisää levypesään, niin ne asiat on onnistunut. Eli Virtual Machine Manager on Microsoft-maailmassa se, minkä kanssa näitä kuuluu hallita. Ja niin kuin kaikki tietää, niin VMware puolella se on sitten se vCenteri. Riku voisi ehkä kertoa lisää tästä kalvosta. Joo, tämä on siinä mielessä sellainen kelvo, mitä mä nyt mietin, että jälkikäteen, että saako sitä ylipäänsä näyttää, koska nämä on meidän sisäisiä testituloksia. Mutta käytännössä, hypätäänkö yli? Käytännössä kun puhutaan tosiaan Windows Server 8 suorituskyvystä, niin kuin tuossa äsken näkyi vähän speksejä, niin mennään ihan toiseen kokoluokkaan, kun puhutaan 32 suorittimen tuesta ja teramuistia per virtuaalikone. Tässä on suoraan skaalautuvuuspylpyröitä, eli tässä nyt ei ole mitään mittakaavaa niin kuin ihan tietoisesti esitelty, mutta käytännössä kun puhutaan 16 virtuaaliprosessorista, mennään 32 virtuaaliprosessoriin, niin se on likilineaarista skaalautuvuutta. Tätä samaahan on tehty jo taustalla esimerkiksi 2008, kun mentiin R2 ja puhuttiin esimerkiksi tiedostopalveluista, niin jos käytti tiedostopalveluita 2008 alustalla, niin saatiin ihan toisenlaista suorituskykyä, likilineaarista suorituskykyä sitten vaihtamalla R2. Vastaavasti virtuaalisoidun Hyper-V:n Windows Server 8 osalta, niin päästään ihan toisen luokan skaalautuvuuslukemiin tietenkin tämän laitteistotuen ja kapasiteetin ja suorituskyvyn kasvun myötä. Mutta kuten näkyy, niin 160 looginen prosessorin hostilla niin saadaan sitten 20 suoritinta per virtuaalikone, niin jälleen kerran esimerkiksi SQL-työkuormassa niin ihan toisenlaisia lukemia ja liki kaksinkertaista lineaarista skaalautuvuutta sitten työkuormakohtaisesti. Mielenkiintoista tuossa kalvossa on toi toinen vasemmalta oleva käppyrä. Eli monesti kysytään, että no mikä on se penaltihitti, mitä tulee siitä, että laitetaan hypervisori sen sijaan tai että raudassa. Ja tässä on nyt SQL:n kohdalla tehty tuommoinen mittaus, 13% penaltihitti tulee siitä, että ajetaan sitä virtuaalikoneessa raudan sijaan. Eli 32 loogista suoritinta versus 32 virtuaalisuoritinta, että siinä mielessä penaltia niin kuin virtuaalisuorista nyt ei tuossa mittakaavassa hirveästi voi sanoa, että tulee. Kyllä. Hyper-V-tuki, niin kuin Riku tuossa mainitsi, niin Linux-puolella on tukea ja luonnollisesti kaikki Microsoftin käyttöjärjestelmät 2003 palvelimesta ylöspäin sekä 32- ja 64-bittiset versiot. Ja sitten tärkeimpänä tuolla joukossa on tuo Home-server ja Small Business-serveri. Työasemapuolella sitten SP3 ylöspäin ja Pro-versio luonnollisesti. Itse asiassa kotona pyörii Home-serveri Hyper-V. Server 8 päällä. Kyllä. Mietin, onko hyviä vinkkejä, jos kukaan testannut, että päivittyykö Dev Preview sille lennossa betaan, että mä nyt en tiedä, saanko mä niinku teräkaupalla kuvia ja videoita, kuinka helposti siirrettyä, mutta ehkä se pitää tehdä sitten ihan virallisesti import-export-tyyppisesti se virtuaalikoneen siirtyä. Joo, sen verran voi sanoa, että siitä Dev Previewsta et pysty tekemään live-migraatioa siihen betaan sen koneen kanssa, jos saisi toisen koneen siihen rinnalle. Tuosta Linuxista sanon sen verran, eli kun tutkin tätä aihetta, tuossa eilen niin tuli vastaan Microsoftin Technical Leadin kertoma asia, eli tuolla lukee toi SUSE Linux Enterprise Serveri Integration Serviceksi valmiiksi mukana. Eli nämä VMware Toolsia vastaavat Microsoftin Integration Servicen palikat, niin ne on valmiiksi mukana tuolla Linuxin kernel 3.4 ylöspäin. Eli sekään ei ole syy olla ajamatta Linuxia Microsoftin päällä. Itse asiassa Microsoftilta saa myöskin Red Hat-tukea, jos olette Premiere-asiakkaita tai muuten olette kiinnostunut siitä, että saatte yhdenmukaista tukea, niin jos ajatte Red Hattia Hyper-V:n päällä, niin se tukikanava löytyy myöskin meiltä.
Joo, ja menen sanoa tuohon seuraavaan luentoon hiukan sillaten tuota äskeistä kalvoa, jos otat vielä sen takaisinpäin siihen. Sorry. Niin toi Linux-maailma on kumminkin iso kasa olemassa, niin tuot tulee tuossa seuraavassa Torake-luennossa tulee tosi paljon asioita, mikä puhuu sen puolesta, että ruvetti, jos käytte virtualisointia ja ajatte Linux-ympäristö sen päällä, niin kannattaa ruveta harkitsemaan hyvin vahvasti sitä, että siirtäisi hypervisorin edes Windows 8 tuohon hypervisoriin ja ajaisi niitä Linuxeja sen päällä, koska sieltä tulee ihan todella isolla mittakaavalla sinne puolelta hyötyä ja semmoisia niin kuin hankalien ongelmien korjauksia, mitä on tuolla noin Nixi-maailmassa ollut tällä hetkellä tosi haastavia tilanteita. VHD-formaattina on ollut pitkään Virtual PC:stä, Virtual Serveristä saakka. Nyt siihen on tullut uudistettu formaatti VHDX. Se on itse korjautuva, vikosietoisempi. Siinä kirjoitetaan niin kuin logitiedostoa siihen rinnalle, että mitä siellä tapahtuu. Ja tämä on lähinnä niitä tilanteita varten, että sitten lähtee virrat yllättäen ja pyytämättä siitä hostista, mikä ajaa sitä VHDX:ää. Niin se on niin kuin vikasietoisempi. Koko rajoitukset on kasvaneet. 2 teraa oli aiemmin toi maksimi kovalevykoko, nyt se on nostettu tuommoiseen riittävään 64 teraa. Samoin sektorikoko on kasvatettu tuleviin levyjärjestelmiin levyjä varten, eli nyt ollaan 4 kiloa sektorikoossa, blokkikoossa. Se työ tuo myös vauhtia lisää siihen luku- kautta kirjoitusnopeuksiin. Niihin virtuaalilevyihin voidaan liittää kommentteja, metatietoja. Sitten noi pikakopiot, hyvin suomennettu sana snapshotista, siis ehkä ei ihan heti aukea tuosta. Niin snapshotit oli aiemminkin mahdollista, mutta jos sä halusit palata johonkin tai purkaa ne snapshotit tai yhdistää ne siihen päälevyyn, niin sun piti ajaa se kone alas ja siinä vaiheessa tehdä ne snappien yhdistäminen. Nyt se on mahdollista tehdä lennosta, eli vaikka keskellä päivää, niin ajaa se merkkikomento sinne faileihin. Henkilökohtaisesti itselle tehdään virtuaaliympäristöjä, niin VMWarella kun toimitaan, siellä on omat verkkointerfeisit Storagelle, LAN-liikenteelle, VMotion, management-liikenteelle. Sama suunnittelukaava pätee Microsoft-maailmassakin, eli jokaiselle verkkoliikennetyypille pitäisi laittaa oma verkkokorttinsa. Aikaisemmin se on ollut hiukan haastavaa, kun ei ollut NIC-teamingia käytössä muuta kuin siellä käyttiksellä Broadcomin tai Intelin softalla. Mikä on tehnyt siihen suoraan se, että se ei ole silloin Microsoftin virallista tukeman ratkaisussa kolmansien osapuolen kanssa nikkitiimaus tehty sinne. Kyllä. Toki meidän tuki kyllä selvittää ne ongelmatilanteet. Selvitti, mutta virallinen kanta se oli, että se ei ollut tuettu silloin, koska se on kolmannen osapuolen kautta tehty. Windows-serverän ei tähän, niin kuin ennen Windows Server 8 ole tukenut NIC-tiimin kautta HA Load Balancing-toiminaisuuksia. Se on aina ollut verkkolaite tai verkkokorttivalmistajan tai laitevalmistajan ominaisuus. Ja lisäarvopalvelu, mutta nyt jatkossa, niin kuin herrat tulee vähän avaamaan, niin NIC-teaming on natiivi palvelu Windows Server 8. Kyllä, ja tämä samasta syystä tämä on aiheuttanut tuskaa niin kuin suunnittelupäässä speksata asiakkaille ympäristöjä, niin se aiheuttaa ongelmia. Se ei ollut yhtä helposti toteutettavissa kuin ehkä jollain toisella alustalla. Lisäksi sinne tulee paljon muuta uutta sinne virtuaalikytkin puolelle. Tulee privaatti VLANit, saadaan eristettyä paremmin, jos ajetaan usean asiakkaan tai usean osaston virtuaalikoneita saman alustan päällä. Sitten siellä on uusia asioita. ARP spoofing on estetty. Jos joku lyö verkkoon virtuaalikoneiden päälle oman DHCP-palvelin, niin sitä vastaan pystyy suojautumaan, saadaan trunkit, VLANit tulemaan sisälle sinne virtuaalikoneisiin helposti. Ylipäätään pystytään hallitsemaan virtuaalisia verkkokortteja ja portteja huomattavasti helpommin. Tuossa voi sen verran sanoa tuosta DHCP-kuoridista, että Laiho Sami just sanoi tuossa äsken, että hänellä oli yksi asiakas koettanut koko päivän saada kiinni.
häntä tuossa noin, kun heidän verkko on alhaalla ja heillä on 2 vuoden kiireistä myyntipäivää tällä hetkellä, ketä ei pysty tekemään laskuja, niin mitä sillä oli käynyt? Joku ihminen oli kantanut sinne oman VLAN tukiaseman verkkoon, mikä ampui koko ajan DHCP:tä sinne sisäverkkoon kanssa. Eli suomeksi ton kanssa pystytään sekin estämään sitten siinä kohtaa. Jees. Virtuaalikoneiden eristäminen, joo, tuosta olikin juttu. Meillä esimerkiksi, kun hostataan asiakkaiden ympäristöjä, niin tämä on hyvin, hyvin käyttökelpoinen ja mielenkiintoinen ominaisuus, mikä pitää tutkia, kun saadaan RTM-binäärit käteen. Sen verran mä sanon tähän asiaan kanssa, toi tarkoittaa myös sitä, että sun ei tarvitse enää olla se 4000 rapiat VLANin toi noin rajoitteen kanssa kiinni, koska sä voit olla samassa fyysisessä verkossa ilman, että sä oot erikseen VLANun noita umpeen. Niin eri asiakkaiden verkkoja niin, ettei ne pysty kommunikoimaan keskenään. Joo, siitä on omat slaidensa tulos hetken päästä. Tämän halusin ottaa tähän englanninkielisenä slaidina, en lähtenyt kääntää sitä. Eli me saadaan rajoitettua siellä V-switch-tasolla tai Extended Hyper V-switch, taitaa olla se tämänhetkinen nimi beetassa. Verkon käyttöä. Eli jos meillä on vaikka 2 10 gigat etsku vikasietoisuuden vuoksi, niin me voidaan rajoittaa, että tuossa kalvossa niin vihreällä on virtuaalimäsin liikennettä kuvataan ja punaisella storagea ja keltaisella live migration niin, ja sinisellä cluster shared volume liikennettä. Me voidaan antaa sinne, että minimum verkkokäyttö, mitä jokaisen tyypin liikenne annetaan, tai mitä jokaiselle liikennetyypille annetaan, niin helpottaa sitä hallintaa ja me pystytään takaamaan se tietty verkkokuorma aina niille sovelluksille. Virtuaalikytkintä laajennettavuus, eli tässä on ideana se, että kolmannen osapuolen tai kumppanit voi tehdä kolmannen osapuolen laajennuksia näihin Hyper-V Extend switcheihin. Ja tässä on muutama esimerkki Microsoftilta, mitä kaikkea niillä voi tehdä. Eli me voidaan tutkia, mitä liikennettä siellä menee. Voidaan tehdä pakettifiltteröintiä matkalla, välittää itse niitä paketteja ja sitten pistää sinne väliin palomuuri, jos koetaan se tarpeelliseksi. Ja esimerkiksi nykyisessä Hyper-V:ssä niin Extreme Networksilla löytyy virtuaalikytki, joka pystyy hoitamaan niin kuin, virtuaalialustassa nimenomaan applikaatiotason, sovellustason liikenteen valvontaa ja seulontaa, jolloin käytännössä nyt kun Windows Server 8 tämä rajapinnat avataan, niin tulee tämä Extended Switch-toiminnallisuus, niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä käydään neuvotteluja kaikkien kytkin verkkolaitevalmistajien kanssa, niin sieltä tulee esimerkiksi virtuaalikone, että vaikka se Siskon kytkin tai muu vastaava katalysti tai Procurve tai muu vastaava kytkin sitten käytettäväksi Hyper-V-infrastruktuuriin suoraan kytkeytyneen. Kyllä. Siis verrataan ihan näihin VMwaren Siskon Nexus-kytkimiin, että sieltä tulee samanlainen slotti sinne toi noin niin softamielessä, mihin voi kolmannet osapuolet toimittaa kytkimään. Mielenkiintoista tässä on se, että jää nähtäväksi, mikä se hintalappu tulee olemaan. Tuleeko se olemaan VMwarelle eurolle sama mitä Hyper-V:lle? Toivottavasti ei, ja toivottavasti molempien hintalappu tulee paljon alaspäin. Se ei ole meidän käsissä. Tässä verkkokorttien tiimaus. Keynoteissa tulikin jo mainosti tätä, että riittävästi saadaan verkkokortteja kiinni tuohon yhteen tiimiin. Ja mielenkiintoista, mutta on mahdollista tuoda toi fyysinen kortti suoraan sinne virtuaalikoneen sisälle, jos on tarvis. Tästä voitaisiin ottaa demo, eli halusin katsoa, että miten tämä on nyt helposti tehty tässä Server 8. Ensimmäinen asia, niin lähdin katsoa sitä tuolta normaali verkkointerfeissien kautta, että okei, siellä on verkkokortit, näkyy siellä ja verkkokorttien asetukset. Ja klikkailin sieltä hiiren oikealla menemään ja jokainen välilehti, että ei täällä nyt löydy yhtikäs mitään, että ei osaa. Sitten menin kävelin juhallua, että voisiko se vähän jeesaa, että näytä mulle, mistä olet tehnyt noin. Eli Krisu, tarkoitti tätä vanhaa tuttua klassista paikkaa, mikä on varmaan monelle tuttu niin sanotusti. Kyllä. Että tänne näin. Tänne adapter settings ja välilehdet ja properties ja joka paikka tuli kaalattu läpi. Sitten mä luovutin ja kävelin juhallua, että näytäisi nyt mulle, että mitä sä oot tehnyt tämän
nick-tiimi. Onko kuullut semmoisesta kuin server manageri? Että avaa sen, sitten otat silmät käteen ja katsot siinä ensimmäisellä sivulla, että siitä voit tehdä sen nick-tiimi. Ja mä masentuin ja lähdin sitten Juhan kopista pois ja menin häpeämään oman koppini. Tehdään tämä nyt ihan niin kuin rehellisesti niin kuin ihan tähän tulevaan demoympäristöön toi noin tässä niin kuin demojumali Juhaten toi noin muokkauksiin. Eli tässä nyt sattuu olemaan LACP-tiimiä käytetty tällä kertaa, niin tehdäänkö vähän muutoksia siihen, että otetaan siihen noin loput 4 karvaa mukaan. Siinä ei ollut äsken LACP-linki, se ei ollutkaan kuin 1 karva. Ja vaihtoehtoja tänne sitten pystyy vielä katsoa, että onko se LACP, static tiimiä vai switch independenttiä. Switch Independentia olen koittanut tuossa aikaisemmin, ja LACP, static teamingia en ole vielä ehtinyt testaamaan, mutta LACP ja Switch Independent toimii molemmat. Sitten ei muuta kuin OK-ta, odotetaan hetken aikaa, se huutaa warningia, saattaa tulla errorikin tuossa noin, mutta se neuvottelee kanavat tuolla toisessa päädyssä uudestaan. Ja sen verran voi tuosta infrasta kertoa taustalla, että siellä on Siskon kytkimet taustalla, että ne, ketkä Siskon kanssa tekee töitä, niin tietää, että ne on aika ronkeleet toi LACP-suhteen muiden valmistajien kanssa, ja tässä ei ole tullut yhtään minkä tyyppistä erroja sinne Siskon päätyy tästä näin. Kyllä, avataan meidän demoympäristöä tuossa hetken päästä, siitä tulee oma topologiakuvansa, niin pääsette jyvälle hiukan paremmin, mitä siellä keynoteissakin tapahtuu. Oho. Eli toi käytiin jo läpi. Taas verkkopuolelle lisää opeteltavaa tai hyviä asioita, mitä voi ottaa käyttöön. Meillä on, tuossa mainittiinkin toi VLANien skaalautuvuus, Juha otti tämän aikaisemmin puheeksi jo. Eli VLANit voi loppua kesken, jos on ihan älyttömästi niitä käytössä. Mutta todennäköisempi tilanne meillä esimerkiksi voisi olla se, että meillä on Hyper-V-infra, tulos uusi asiakas sinne. Uudella asiakkaalla on valmiina IP-avaruus, mikä menee päällekkäin sen avaruuden kanssa, mikä on jo siellä ajossa. Eli sinisellä firmalla, niin sillä on tietty avaruus käytössä, ja punainen firma on tulos sinne lisää, niin niillä on myös sama avaruus käytössä. Nyt Hyper-V:n kanssa, tai Server 8 kanssa, tulee Network Virtualization tekniikka mukaan, mikä käytännössä mahdollistaa sen, että me voidaan mäpätä IP-avaruudet toiseksi siellä niin kuin virtuaaliverkkokorttitasolla. Suomeksi tämä tarkoittaa sitä, että sinulla voi asua saman hostin sisällä, samassa fyysisessä verkossa, ilman VLANeja, eristettyjä verkkoja samoilla IP-avaruuksilla ja samoilla IP-osoitteilla. Kiitos. Eli tämä Network Virtualization mahdollistaa sen ja se tekee sen. Ja tämä ei tosiaan tarvitse mitään muutoksia teidän olemassa olevaan verkkoinfrastruktuuriin, fyysisiin kaapelointeihin tai muuta. Eli käytännössä virtuaalikone saa 2 IP-osoitetta. Yksi on sidottu siihen hostiin, yksi on siihen virtuaalikoneeseen itseensä, joka on siis sen asiakkaan, mikä nyt ikinä vaikka nyt menisi päällekkään IP-osoitteet. Ja jos lähdetään esimerkiksi siirtämään niitä virtuaalikoneita alustalta toiselle, ja siellä on täysin eri verkkoinfrastruktuuri, kunhan ne fyysiset letkut on paikallaan ja päästään siihen niihin virtuaalikoneisiin käsiksi, niin käytännössä osoitteisto ja muu säilyy samana fyysisestä verkkoinfrastruktuurista riippumatta. Tämä on nyt Windows Server 8 Hyper-V:n aivan niin kuin ainutlaatuinen ominaisuus, se tuo nimenomaan tämän niin kuin moniasiakasympäristöihin ja erityisesti haastaviin verkkoympäristöihin vähän helpotusta. Ja sitten sen verran tuosta VLANin puolesta mä haluaisin sanoa vielä, että ketä nauttii, jos sulla on nyt sanotaan enemmän kuin 100 VLANia tai 1000 VLANia, niin ketä nauttii niiden hallinnoinnista? Yksi käsi nousi. Verkkoadminit. Se, että jos sen saa pois, niin kuinka paljon siitä saa säästöä hallintoon ja rakennukseen ja suunnittelun puoleen, niin se onkin taas hyvä kysymys. Täällä oli kysymys tasoissa. Kysymys kuuluu, että ymmärtääkö systeemisentertyökalut tämän vastaavan tilanteen ymmärtää, ja sitten kun tulee Service Pack 1, joka tukee Windows Server 8. Kiitos, Riku. Se, että milloin se tulee, niin sitten kun serveri 8 tulee. Tästä sen verran vielä, eli VMWaren kanssa kun ollaan oltu tekemisissä, niin se on se kaikkein kallein ja hienoin lisenssi, missä tulee tämä niin kuin virtuaalinen verkko
kortti sinne tai sen verkon virtualisointi siellä VMware:n päässä, niin selvittelin tätä, että mitä tämä vaatii niin kuin lisenssimielessä tai rautamielessä tai niin edelleen, niin kalvoissa oli kommentti, että ei mitään, että sulla server 8, käytä sitä, mutta kaikki käskytys, kaikki komennot menee PowerShellin kautta. Eli kun tuossa ensimmäisenä sanoin, että kaikki menee uusiksi ja pitää opetella ja se on hyvä asia, niin se opettelu tarkoittaa käytännössä PowerShellia. Windows IT Pro-lehti, jos luette nettisivusta ja Windows IT Pro Magazine tuossa uuden vuoden lupaus, IT-ammattilaisen 10 uuden vuoden lupausta, 3 ensimmäistä oli, että opettele PowerShell. Sen verran tuosta PowerShellista voisin vielä sanoa kanssa, että 28R2 on muistaakseni noin 800 oman commonlettiin PowerShelliin, niin serveri 8 on 3800. Että siitä voi lähteä miettimään, että tarvitseeko sitä lähteä opiskelemaan hiukan tässä kohtaa. Kyllä, joka ikinen asia, mihin mä tutustuin nyt tähän valmistautuessa, niin kaikki ominaisuudet oli suoraan tuettu server 8, ei vaatinut mitään ihmeellistä, mutta jokaisessa oli myös perässä, että komentaminen menee PowerShellillä. Oho, se menikin vahvasti. Meni vähän vauhdikkaasti, ei meni niin vähän aikaa ole. No niin, näitte etukäteen kaikki slaidit. Noin, tohon me jäätiin. Live Migration, perusjuttuja, kun virtualisoinnista puhutaan, pitää saada siirrettyä raudan päältä toiselle virtuaalikoneita, huoltoja ja muita tilanteita varten. Riku tuossa kertoi, että aikaisemmin pingin, jos toinenkin häviää matkan varrella, ei ollut kauhean jouhevaa, jos vertaa kilpailijoihin välttämättä. 28 Quick Migrationista kyseenulossa. Yes. Kakkosessa onnistuu lennos. Kyllä. Nyt mitä ollaan testailtu Juhan kanssa tätä, niin ollaan ihan eri sfääreissä. Aikaisemmin oli rajoitteena, että yksi siirto kerrallaan, loput on jonottaa siellä. Nyt oletuksena siellä on rastiruudussa, että maksimissaan 4 siirtoa samaan aikaan meneillään. Ja niin kuin Riku sanoi keynoteissa, niin se verkkokapasiteetti on rajana, että kuinka monta verkkokorttia sulla on tiimattuna tai onko 10 giga käytössä, niin se asettaa sitten ne rajoitukset. Parhaana asiana, saanko Juha jatkaa vielä, niin parhaana asiana, mielenkiintoisena asiana on toi alimmainen pulletti tuossa. Eli perinteisesti me ollaan tarvittu aina se jaettu storage, missä ne virtuaalikone kovalevyt asuu, jotta me voidaan siirrellä niitä katkottomasti hostilta toiselle. Nyt server 8 myötä me voidaan unohtaa se jaettu storage. Meillä voi olla yksittäinen tornipalvelin ja heittää sinne se virtuaalikone pyörimään, kun huoletaan sitä klusterirautaa. Tässä oli kysymys. Tarvitaanko klusteria enää ollenkaan vai voiko olla standalone purkkeja? Tämä on lähinnä jälleen kerran, niin kuin tuossa Juhan kiinnoitti demokissa, vähän jäi kesken niin sanotusti. Siirtyykö se siinä? Mä oon muodostanut herrat voi näyttää, että mikä tämä käytännössä on, mutta se on se, että kuinka nopeasti ja tehokkaasti se halutaan suorittaa. Ja jälleen kerran sitten, niin kuin mitkä ne omat liiketoiminnalliset vaatimukset sitten sille sovellukselle tai palvelulle. Juuri näin. Mä jätän melkein tämän sun päätettäväksi. Eli nyt arkkitehdelle tulee sitten se mahdollisuus, että jos on rajattu budjetti ja jos sitä levyjärjestelmää olemassa tai varaa hankkia sitä, niin otetaanko se tietoinen riski tai jotain niitä sitten siinä yhdessä pöntössä. Tuolla reunassa oli vielä kysymys. Ota toi noin seuraava luento tuossa samassa salissa, niin keskustellaan silloin tästä asiasta. Jaetut levyjärjestelmät. Siinä on, itse ainakin tunnistan, että jos puhutaan Live Migrationista R2, missä vaadittiin se levyjärjestelmä ja Cluster Shared Volumes tuki ja niin edespäin, niin ne yksittäiset ongelmat, mistä itse olen tietoinen, ne on kaikki olleet johdonmukaisesti johdettavissa siitä itse levyjärjestelmästä, ajureista, firmiksistä, HPA-firmiksistä ja niin edespäin. Kombinaatiot ja muut tällaiset kuviot, niin se vaikuttaa siihen, että ne pitää olla totta kai sertifioituja ja jos tehdään väriä asioita, niin sitten homma ei toimi. Toinen tekijä on ollut nimenomaan verkkoliityntöjen osalta, että yksi mikä itse oppi aikanaan aika nopeastikin R2:n klusterissa, että pistää sen käytännössä sen heartbeat-signaalin, niin verkkokorttien bindaukset, niin prioriteetti ykköseksi.
Se on, se on niin kuin yksi keskeinen asia. Eli verkkoliityntöjen järjestys, bindaukset kuntoon ja sitten levyjärjestelmä, puolen niin kuin driverit ja tuki- ja HPA-kuviot kuntoon, niin homma toimii. Sen verran voisin sanoa siitä keynote-demosta vielä, että sehän niin kuin toimi niin kuin kasiserveri toimii, eli siinä kohtaa, kun se siirto laitettiin käyntiin, niin se ei käyttänyt täyttä verkkokapasiteettia just nimenomaan sen takia, mikä oli sellainen kuossikelmo tuossa aikaisemmin oli Krisulla. Eli se käyttää sen tietyn prosenttimäärän sit verkon kapasiteetista siinä kohtaa, ja sitten siinä kohtaa, kun se siirtää se ajossa olevaan muistin, niin silloin se käyttää maksimimäärää sitten taas niinku huomattavasti enemmän siinä, että se just niinku, silloin sä saat taustalla pistettyä koneita siirtymään paikasta A paikkaan B, ja sitten siinä kohtaa vasta, kun tulee muisti ja muuttuneet bitit siirtoon, niin silloin se nappaa maksimikäytön, että silloin saadaan sen niinku käppi mahdollisimman pieneksi. Ja sitten toinen klusterikysymykseen mä haluan kommentoida sen verran, että toi ei silti korvaa sitä, että jos sulla on niinku live migration mahdollista tehdä tommottis, niin se, että jos sulla se niinku ei ole klusteri, vaan sulla on toi kahdella eri noodilla, niin jos sulla se noodi tippuu alas, niin ei sulla sitä live-migraatio siellä toisella koneella ole silloin. Et siinä mielessä klusteri tarvitaan HA-ympäristöihin, mutta se, että kun sun tarvitsee sen HA-ympäristössä olla, niin se olisi taas niin edelleen kriisusaset suunnittelijan vastuulla. Klusterin etu on nimenomaan se, että se virtuaalikone nostetaan pystyyn, jos noodi hajoaa. Ja siihen liittyen myöskin priorisoinnit ja muut asiat on otettu huomioon Windows Server 8 hyperveessä, eli voidaan oikeasti priorisoida niin kuin tuota käynnistysaikoja, että mikä virtuaalikone käynnistyy missäkin järjestyksessä ja muuta. Että nämä on niitä perusasioita, mitkä on myöskin aikaisemmin R2 ollut vähän ehkä puutteellisia. Tässä on topologiakuva meidän demoympäristöstä. Meillä on, no itse asiassa siellä on kaksi kappaletta noita hyper-V-noodeja. Ne on Siskon palvelimia, niissä on tuplakivet, muistii. Joku 400 gigaa. Riittävästi. Sitten siinä on, ne ei ole tuplattu kytkin infraa, yksittäinen Siskon gigakytkin. Se on kiinni EMC-levyjärjestelmässä, josta on näytetty levy noille klusterin noodeille. Sitten siellä on yhden karvan varassa oleva yksittäinen standalone Hyper-V Server 8 Beta-kone, jossa demotaan myöhemmin sitten näitä uusia ominaisuuksia, muun muassa tätä siirtoa sen klusterin ulkopuolelle. Tämä kalvo on ehkä kaikkein mielenkiintoisin, kaikkein hienoin niin kuin arkkitehtinäkökulma. Sori Juha, jos sulla oli jotain. Niin, aikaisemmin me ollaan tehty klusteri ja heitetty ne virtuaalikoneet sen klusterin päälle. Nyt me voidaan muuttaa sitä ajattelumallia, että me tehdäänkin ekana filejako ja heitetään ne virtuaalikoneet sinne filejaon päälle. Et nyt sulla on kaksi mahdollisuutta suunnitella se klusteri. Et se on sitten arkkitehdista tai kumppanista tai siitä teknisestä kaverista kiinni, että miten se haluaa sen toteuttaa. Tämä on hyvin mielenkiintoinen asia ja aiheuttaa varmasti suuria väittelyitä jatkossa, että mikä on se paras tapa. Sitten päästetään Juha jatkamaan. Live-migraatio. Otetaan tuosta paikka toikone. Joo, nyt on tämä LACP-linkki noussut tämä toinen, mikä tehtiin äsken. Se oli itse asiassa noussut ihan muutama sekunti sen jälkeen, mutta edelleenkin niin täältä näkyy ihan mukavasti rupeaa näkymään tätä verkkotiimausta. 32 verkkokorttia tosiaankin saa yhteen tiimiin vedetty kerrallaan kiinni, ettei se jätty siinäkään kohtaa, ei välttämättä rupea ahistamaan enää. Kerro sä Juha, mistä storagesta me lähdetään siirtämään tuota tavaraa? Joo, otetaan itse asiassa tuo toi. Eli otetaan ensimmäiseksi ihan tämä perinteinen toi migraatio, eli HA:n kanssa. Ja missä se on kakkosella? Ja heitetään se tuohon ykköselle. Tämähän on ollut vanha kauraa ja on toiminut aikaisemmin ihan samalla tavalla kuin nyttenkin, että sieltä hävii se yksi pingin välistä, mikä hävii VM-varrella, mikä hävii Citrixillä ja pick your niin kuin hypervisor-alusta, mitä sä haluat käyttää se, että jos sä teet live-migraatio, niin sieltä hävii se yksi pingin välistäkin pois. Tämä on se helppo asia, eli se
storage pysyy samassa paikkaa, se virtuaalikone VHD ei liiku mihinkään, se on edelleen siellä samassa paikkaa, ainoastaan se muutaman kilon virtuaalikonefaili siirretään pyörimään toisen hostin päälle. Seuraavaksi otetaanko... Joo, katsotaan, onko täällä vielä jäljellä näitä koneita, mitä voisi... Katsotaan, tuleeko tässä nyt se demo-efekti jo vihdoin ja viimein. Tässä on ollut tietty epävarmuutta toi autentikaation suhteen vielä. Tässä beettassa se toimi siinä dev previewssa paljon paremmin, kun siinä ei ollut noita autentikaatio-ominaisuuksia tuotu mukaan niin paljon. Mutta katsotaan tuosta uudestaan toi. Eli nyt ollaan sitten taas siinä tilanteessa, aiko niin se on tuolla? Otapas pykälä taaksepäin. Joo. Elikkä lähdetään siirtämään konetta, mikä on Hyper-V-klusterin päällä olevassa tällä hetkellä. Niin lähdetään siirtämään sitä sen yksittäisen noodin päälle. Ja tuolla koneella ei ole verkkointerfeissiä tällä hetkellä aktiivisena, mutta me nähdään tuossa hetken päästä toinen, minkä pystytään testaamaan vielä toisessa demossa. Eli tämä lähtee tuosta heittämään sitä. Eli nyt tämä siirtyy jaetulta storagelta olevalta virtuaalikoneelta pelkkää IP:n päällä, toisessa on 4-karva LACP-trunkki toiseen koneeseen, missä on 1 gigan suora verkkokortti kiinni. Levyjärjestelmästä suomeksi yksittäisen koneen sisäiselle levylle. Eli takarivi, jos näkyy, tuossa on Cisco UCS SRV03, on siis yksittäinen tornikone yhdellä giga-etskulla kiinni sisäisillä levyillä. Juha heittää nyt sieltä levyjärjestelmästä sen koneen sinne yksittäisen tornin päälle. Mikä on siis... Tämä kulkee puhtaasti sen pelkän IP:n päällä, täällä ei ole mitään muuta yhteistä. Tämä tuo aika paljon niin kuin suunnittelun näkökulmasta niin kuin konesali päätyy uutta ja huomioitettavaa asiaa. Sitten kun siihen sillataan vielä se Linux-tuki ja verkkovirtualisointi, niin tässä onkin aika paljon niin kuin mietittävää asiaa huomisaamuun mennessä. Tässä on tietenkin se, että silloin kun vedetään tietoliikenneyhteyden yli, niin jälleen kerran se, että kuinka monta letkua sulla on kiinni ja kuinka paljon se on kaistaa ja mitkä on sun quality of service -määritykset ja muut vastaavat asiat, niin se vaikuttaa siihen, kuinka nopeasti asiat tehdään. Kun puhutaan korkeasta käytettävyydestä, halutaan, että palvelut pysyy pystyssä, niin siinä mun mielestä ainakaan ei saa olla hoppu. Se tulee hetken päästä toisessa demossa, se ei ole live-migraatio. Disaster-kaveri liittyy siihen Hyper-V-replikaan sitten vasta. Kyllä, eli kysymys oli tässä, että hänellä, että voiko tätä käyttää sitten disaster-kaveriin. Että meillä olisi niinku live-migraation kanssa tehty joku kohde, mihin me vedetään niitä koneita. Siihen on oma tekniikkansa server-kasin myötä, mikä Riku jo sanoikin. Annetaan ton jauhat tuolla taustalla, otetaanko slaidit takaisin. Eli tässä on kuvattu tämä sama tilanne. Tuossa tuli vielä vissi. Kysymys. Joo, anteeksi. Joo, kyllä. Kaikki on serverin beta 1, että sä et saa dev previewta ja beta 1 keskustelemaan keskenään, koska se autentikaatiot menee sitten niin kuin vähän käteen. Tuossa arkkitehtuurikuvassa on siis 2 noodin klusteri ja sitten 1 standalone. Niin. Eli se menee sitten klusterin toiselta noodilta tällä hetkellä sinne standaloneen. Ja niin, en mä tiedä, haiksa tässä kysymyksen taustalla sitä, että onko server 2008R2 tuottu tässä skenaariossa, että voiko se sitten yhdellä Hyper-V-hostilla siirrellä niitä. Niin, se voi olla virtuaalikone siellä päällä, mutta ei alusta. Mä en osaa vastata, ei olla ehditty testaamaan. Käyttäjärjestelmän osalta niin pitää olla server 8, mutta se mikä serveri 8 tuo tähän niin kuin joustavuutta, miten se tuo joustavuutta lisää, niin käytännössä laitteistoalusta ei tarvitse olla yhdenmukainen. Sehän ei ole R2:ssakaan eikä aikaisemmissa Hyper-V:ssäkään ollut tarvinnut yhdenmukainen, kunhan sä oot siirtänyt virtuaalikonetta ajonaikaisesti Intelilta AMDltä AMDlle. Nyt on luvattu, että voidaan tehdä myöskin AMDltä Intelille tai Intelilta AMDlle. Eli siitä laitteistoalustasta jälleen kerran niin nostetaan sitä
sitä joustavuuskerrointa entisestä. Ja jos sä haluat sitä... Eli miten on hoidettu, kun käskykannat on eri, niin R2:ssahan löytyy virtuaalikonekohtainen asetus, mitä voi tavallaan yhdenmukaistaa, eli ottaa pois ne kaikki kehittyneet ominaisuudet, eli käytännössä tyhmennetään sitä virtuaalikoneen käyttämää prosessorin käskykantoja ja muuta vastaavia, että yhdenmukaistetaan se käskykanta, mitä hyödynnetään. Ja siellä se on virtuaalikonekohtainen asetus, että mä en ole vielä sitä katsonut tässä R2-kasiservissä. Meidän sanottavasti noin, että älkää koittako tuo Beetan kanssa vielä sitä toi noi AMD Intelin miksausta, koska Beetassa oli siellä vaan semmoinen niin aika poudattu, että tämä ei ole vielä tuettu. Kannattaa aina muistaa, että Beeta on Beeta ja release-kandidaatti on sitten se, Se on sitten, kun on kaikki ominaisuudet lukittu. Eli Beetassa saattaa olla sellaisia ominaisuuksia, mitkä ei välttämättä siihen release-kandiin sitten tule. Mut siihen palataan varmaan tuona lähempänä kesää. Kyllä, eli hyppäsin pari kalvoa eteenpäin. Demona tuossa taustalla meni toi Storage Migration, niin sitä on katsoa sen tarkemmin. Sitten päästään tähän dynaamisen muistinkäsittelyyn, resurssioptimointiin. NUMA-teknologia. Kuinka moni tietää, mistä siinä on kyse? Yksi, kaksi, muutama. Eli siinä on ideana se, että tietyn prosessorin takana kiinni olevat muistit on nopeampia kuin sen toisen prosessorin takana. Ja sovellukset on tehty siten, että ne osaa lukea sitä NUMA-kirjastoa, että missä tietty muistiblokki asuu, minkä prosessorin takana, ja hyötyy siitä nopeuserosta, mikä tulee verrattuna siihen kauempaan prosessoriin. SQL on yksi niistä, Hyper-V on yksi niistä. Se tuo lisää parannuksia tähän. Sitten tuo Dynamic Memory on, niin kuin Riku tuossa aikaisemmin sanoi, niin me voidaan määritellä virtuaalikoneelle minimimuisti, mikä sille aina varataan. Maksimimuisti, minkä se saa maksimitilanteessa ottaa, ja allokoida sillä käynnistyksen yhteydessä smart pagingi tai smart paging. Riku, haluatko täydentää tähän? Joo, eli käytännössä tuo dynaaminen muistinkäsittely, dynamic memory, mikä tuli R2 Service Pack 1 myötä, niin sehän auttoi siihen, että pystyttiin määrittelemään haarukkaa, että kuinka paljon muistia annetaan millekin virtuaalikoneelle. Ja se virtuaalikone pystyy sitten käyttämään sit joustavasti siinä haarukassa. Eli tavallaan ulkoistettiin se muistinkäsittely ja resurssin optimointi sille Hyper-V-alustalle. Nyt yksi ongelma, mikä tästä on tullut, ja mikä näette varmaan itsekin, jos katsotte omissa virtuaaliympäristöissä, että miten paljon muistia joku virtuaalikone käyttää, niin asennuksen aikana, jos asentaa esimerkiksi serveri 2008 R2, niin se vaatii 512 megaa muistia, jotta se asentuu. Mutta sen asennuksen jälkeen, niin mulla on esimerkiksi Core-asennuksia pyörinyt demoympäristössä, missä on käytössä ollut alle 100 megaa muistia, 93-96 megaa muistia, jolloin käytännössä käynnistyksen yhteydessä tarvitaan enemmän muistia kuin mitä sitten todellisuudessa se itse virtuaalikoneen resurssi käyttää. Ja tähän nyt serveri 8 ominaisuudet ja dynaaminen muistinkäsittely tuo parannuksen, eli meillä on tietty niin kuin startup-muistimäärä, eli näytetään se 512 sille serverille, kun se käynnistyy, jotta voidaan asentaa se ja muuta vastaavaa, mutta sitten kun meillä on niitä virtuaalikoneita ajossa, me voidaan optimoida kuormaa sitten ja tiputtaa sitä muistimäärää sitten joustavasti ja ottaa niiltä käyttämättömiltä idlenä pyöriviltä virtuaalikoneilta sitten muistia pois niin tarvittaessa ja sitä kautta optimoida sitten kuormaa entisestä. Kiitos. Resurssioptimointi, mittarointi, pääsin itse testaamaan, siellä on pari PowerShellin loitsua, mikä pistää sen mittaroinnin resurssien valvonnan päälle, ja toinen loitsu, mikä sitten näyttää maksimi tai eniten kuormaa käyttäneet virtuaalikoneet prosessorin osalta tai prosessorin käytön osalta, muistin käytön osalta, levun käytön osalta, niin edelleen. Tämä on hyvä, jos tarjotte niin kuin rahalla palveluita vaikka eri organisaation yksiköille, niin te voitte suoraan sitten kaivaa raporteista jatkossa, että kenellä osastolla on ne huonosti käyttäytyvät sovellukset, jotka syö eniten muistia. Kyllä. Minkä verran tulee overheadia mittaroinnista? Se on sisäänrakennettu ominaisuus, että en ole nähnyt mitään suorituskykytietoa siitä, mutta se on samalla tavalla kuin mittaroidaan muutenkin logitietoa ja muuta vastaavaa, niin en usko, että sillä on hirveän suurta merkitystä. En kanssa nähnyt mitään.
tallennusjärjestelmät, verkot, tämä on toinen iso parannus tänne puolelle. Me saadaan natiivisti fiber channelit tuotu tuonne virtuaalikoneen sisälle, eli me voidaan tehdä virtuaalisia noita FC-nikkejä, antaa sinne VVN näkyviin suoraan sinne. Siellä on virtuaalikoneessa on toi MPIO-tuki sisällä rakennettuna. Lisäksi Kasi tukee tota offload data transferia data store tai storage puolella, eli voidaan pistää se storage tekemään ne VHD-kopioinnit esimerkiksi suoraan siellä levyjärjestelmässä eikä käytetä sitä hostin resursseja siihen. Siellä on TIN-provisiointi on mahdollista, deduplikointi ja tietenkin live migration tuki. Meillä alkaa aika loppu kohta kesken. Asia mikä haluttaisiin näyttää tässä, mikä on uutta ja hienoa, on toi Hyper-V-replika. Mulla hävisi yhteys tähän slideihin. Niin. Se olikin heti seuraavana tarjolla. Tämä on ihan ajoissa. Joo, ollaan aika hyvin ajoissa. Äskeinen disaster recovery kysymys on niin kuin vastaus on tämä Hyper-V-replika sitten. Eli saadaanko tästä näyttö? Joo. Yes. Sä voit. Eli nyt ollaan taas sillä yksittäisellä noodilla, mikä täällä on toi noin äskeiset kaaviokuvasta. Tämä ei ole siellä klusterissa, vaan tämä on se yksittäinen noodi. Ja täällä on klientti 5 nyt sattumat ajoissa oleva kone tällä hetkellä. Ja nyt tämä pistetään tässä tapauksessa enable replication. Niin. Tämä lähtee menemään tästä ja kysyy vaan, että mitä sä haluat tehdä. Sitten se kysyy tässä kohtaa, että replika server. Mutta nyt tässä kohtaa, kun meillä on sitten taas Hyper-V-klusteri tuo toisessa päässä, niin ei voida käyttää klusteria tähän, vaan me käytetään replika brokeria. Eli me pistetään sitten taas se brokerin varsinainen osoite, mikä on sen klusterin kautta rakennettu sinne päälle, niin me ajetaan sinne se, että se tasaa sitten taas tämän replikoinnin sen Hyper-V-klusterin sisällä, nyt kun mennään yksittäisestä noodista klusterin päin. Fiksua. On. Huomatkaa toi porttinumero, mikä tuossa on. Joo. Ruudulla. Ja sitten pienen tekstin, että compress the data is transmitted over the network, eli kompressoidaan se data vielä. Kuinka monta snapshot-pointtia sä haluat säilytettävä siellä toisessa päädyssä? Eli additional recovery points. Sitten saadaan tosta. Ja sitten kuinka usein toi VSS:n kanssa vedetään toi homma tuolta koko. Pistetään tuosta nyt ihan vaan yksi recovery pointti menemään. Sitten kysytään, että halutaanko me lähettää se suoraan verkoon yli se Hyper-V-replika, vai haluatko lähettää se offline-median kanssa sinne. Huomattavan kätevämpi silloin, jos sulla on joku piikkilanka, paukkulanka, mikä menee jonnekin tuonne Vinku-Intiaan saakka, niin ei välttämättä toi ihan suoraan verkoon yli kannata lähettää, että se voi mennä postin kanssa se USB-kiintolevy sinne nopeammin. Ja sitten toi noin niin, että milloin toi replikointi aloitetaan, että aloitetaanko se heti vai tiettyyn kelloaikaan joskus yöllä. Nexti, finissi ja demo. Nyt demo tuli sitä vastaan sitten jo. Tää oli harvinaista, koska toi live migration on toiminut huomattavasti epävakaammin tähän mennessä, kun tää replika on toiminut aina. Heitäs toisinpäin sieltä klusterista tuohon yksittäisen noin. Koitetaan sieltä päin. Saadaan ihan samalla tavalla sieltä. Siinä ei vasta brokeria silloin ole sit tietenkään, koska se on toi noin niin toisesta päädystä menossa. Mutta tässä tuossa toi HA, toi on klusterissa oleva kone, enable replication. Ja heitetään se tuonne kolmosnoodille menemään. Verifioi se homma, kysyis mitä levyjä sinne halutaan menetämään, jos sulla on enemmän kuin yksi PHD siinä. Sama snapshot-kysymykset, verkko heti, miten, milloin, finish, enable replication. Ja nyt tämä kysymys, mikä pitikin tulla. Se pisti sormet ristiin. Kiitos. Ja toi noin niin. Nyt se kysyy sitä, koska tämä lähtöpäätys on taas sama homma, eli sellaisia, toi noin, niin se verkkokortti on siinä 4 nikin tiimissä ja toisessa päädyssä ei löydy sitä, niin se kysyy taas sitä hommaa, että pitäisikö tämä olla jossain verkossa tuolla toisessa päädyssä. Mauroni. Joo, se hetken aikaa taas niin odottaa tuossa noin, mutta se tulee sieltä se, ja
sitten sen jälkeen se painaa, että replika, niin se lähtee replikoimaan. Se ottaa snapin ja rupeaa replikoimaan sitä snappia tuonne toiseen päätyyn. Ja se replikoi sen jälkeen ainoastaan muuttuneet tiedot, se on se ensimmäisen meidän jälkeen. Saanko tämä vastaamaan VMware VSAta? Tarkoitatko storage appliancea vai? Ja siis siinä se VS se hostitason ei sinänsä tämä ei ole tarkoitettu välttämättä ihan siihen, että no, tämä on tarkoitettu replikaan, tämä ei ole tarkoitettu niin VSA-tyyppisen toiminnan, koska se VSA tarkoittaa sitä, että sä voit ajaa sitä silloin mistä tahansa noodilta. Kyllä, ja se on enemmänkin storagen rakentamista yksittäisistä hosteista. Tässä on ideana se, että yksittäinen virtuaalikone replikoidaan talta jonnekin off-site-varmistukseen. Niin se on siellä pois päältä siellä se kone. Tämä on nimenomaan virtuaalikone datatason. Eli tässä ei tilatieto ei liiku tässä mukana, eli se on niin kuin datatason differentiaalireplikointia. Kyllä, se on mahdollista siis nostaa päälle sieltä sinne replikoidulle noodille, jos se alkuperäinen tulee vikasietoiseksi esimerkiksi. Onko sinulla Juha siellä yhtään siirrettä? Siellä on varmaan se siirto yksi käynnissä ja muuta, että se voi olla, että siellä on se yksittäinen noodin verkko hiukan niin kuin. Tällä se näytti olevan vielä menossa siellä. Se on siellä tällä hetkellä, sillä on varmaan se kikainen kaihto tällä hetkellä täynnä, kun sieltä tulee se 4 GB toisessa päästä tavaraa sinne. Niin onko sulla Juha tuossa yhtään replikaa valmiina, mistä voisi näyttää sen, testaa se failoveri? Saattaa olla. Joo, otetaan kysymys tähän väliin. Ollaanko päästä kokemaan Remote FX? Tuossa on 7 Mikalla on muistaakseni tänään huomenna oma setti sitä Remote FX:stä, että se liittyy erityisesti niin kuin VDI-ympäristöön. Tässä itse asiassa löytyy, mulla tuossa yksi valmiina oleva, saa nähdä, että onko verkossa sen verran siellä toisessa päästä tilaa, että se pystyy tämän tekemään tästä. Tässä on hyvä esimerkki tästä, että me pystyy replicationiin ja planet failoveriin. Yes, kiva juttu, failover. Sanoi tässä näin, nyt se sanoi heti ensimmäiseksi, että mä en voi tehdä sitä, koska tämä planet failover, niin tässä kohtaa se alkuperäinen kone on päällä, niin tarkoittaa sitä, että no mä en ole tässä näkyy kaunis tilaksi, kun tässä rupeaa aika olemaan aika vähissä, että otetaan ihan kylmästi virra pois, ja nyt sanotaan taas planet failover, yes, nyt se sanoo, ja nyt se sanoi, että mitä dataa ei ole replikoitu tuonne toiseen päätyyn, niin se replikoi sitä parasta aikaa tässä. Sitten kun on sen replikan saanut valmiiksi, niin siinä kohtaa se heittää se sieltä toisesta moodista automaattisesti sen koneen käyntiin. Tämä on varmaan tässä tämä demoaminen, tämä osalta nyt, mutta kyllä. Katsotaan, oli meillä jotain slaideja vielä jäljellä, unohdettiinko me jotain? Tökkäsin sitä slaitin ruutua. Siinä oli hyperveen replikat, varmistukset. Kaksi sanaa varmistuksista nopeasti. Eli Microsoft on suunnitellut varmistukset otettavaksi hyperveen päältä siten, että otat kerran viikossa fulli varmistuksen kaikki koneet talteen, sen jälkeen ajat inkrementaaliin päivittäin. Niin, otetaan snapshotti VSS-writerilla niistä koneista ja sieltä saadaan sovellustieto sen backupi SQL:stä Exchangesta, se kertoo niille, että ne on varmistettu, säästetään kaistaa, kapasiteetti, kustannuksia, otetaan inkrementaali ainoastaan. Eli tässä on Microsoftin näkemys varmistuksista Hyper-V-ympäristössä. Tuossa meidän remote-pilotti taas. Viimeisenä kalvona halusin näyttää tämän, testailtiin vähän tuolla SCVMM:llä, mikä on oikeasti sitten se hallintatyökalu jatkossa isompiin ympäristöihin. Se mitä David Chappell keynoteissa sanoisi, että kaikki ympäristöt on tuettuja, niin haluttiin kokeilla sitä. Meillä on tuo vasemmalla näkyy VMware 5 hosti, Xen Server 6 hosti ja Xen Server 5.5 hosti. Niiden kesken ollaan tuolla Virtual Machine Manager 2012 RC:llä heitelty koneita edestakaisin, käynnistelty niitä, nätisti toimii. On kyllä hienoa, voi yhdellä hallintotyökalulla raudasta riippumatta, hypervisorista riippumatta käskyttää koneita.
Ja tosiaan systeemissä, että niin Virtual Machine Managerin kannattaa ottaa käyttöön jo olemassa oleviin ympäristöihin. Ja tosiaan siihen tulee sitten, kun serveri 8 valmistuu, niin tulee myöskin tuki myöskin serveri 8 samana päivänä, näin ainakin on luvattu. Mutta tähän loppuun niin vähän tätä yhteenvetoa. Eli me täytettiin aika dynaamisia tapoja toteuttaa ympäristö ja monipuoliset tavat, joilla suojataan, eristetään loogisia resursseja ja vastaavasti, miten rakennetaan korkean käytettävyyden alustoja. Tietenkin se, että on monipuolisia tapoja tehdä asioita, niin se pistää vähän miettimään, että mikä on se oikea tapa, että käytetäänkö klusterointia, SMB-filesare-klusterointia gesteille vai jotain muuta vastaavaa, Hyper-V-replika-ominaisuutta. Verkon suunnittelu korostuu erityisesti, että miten tuota kaistaa hyödynnetään, kuinka monta letkua menee mihinkin hostiin ja niin edespäin, mutta erittäin paljon muutoksia ja niihin kannattaa perehtyä. Sen verran sanon vielä IT-väelle, teknisille kavereille, kun itsekin on, niin älyttömästi tuli uutta opeteltavaa ja PowerShell näyttää... Vajassa vuorokaudessa. Niin, yhdessä vuorokaudessa. Mulla oli hiukan erityisesti se PowerShell on semmoinen, mikä jäi kolkuttaa tuonne takaraivoon. Aikaisemmin sitä on välttänyt ja on ehkä pysynyt erossa siitä, mutta nyt näyttää siltä, että ei ole muuta vaihtoehtoa. Et jos haluaa vähänkin verkkoa konfi Hyper-V:ssä, niin ei muuta kuin... Ja sen verran tästä vielä, kun tämä aihealue on semmoinen, mikä varmaan aiheuttaa kysymyksiä, niin mihin aika se Ask the Experts-potio oli tänään? Ask the Experts on tuossa IT-ammattilaisen suunnattujen luentojen jälkeen, eli 17.30 tuossa lavan edessä, niin voitte tulla vetää hihasta, jos hihoja meillä nyt ylipäänsä enää siinä vaiheessa on jäljellä. Niin, tulkaa kysymään, siellä on ilmapalloilla eri teemoilla ne pöydät jaettu, napataan muutamat juomat siinä ja höpistään ja turistaan mukavia. Muistakaa antaa palautetta ja armahtakaa meitä tämän päivän varoitusta. Kaikille jätkille vitoset, aplodit Enterssin pojille, venymiset. Kiitos. Kiitos. Tekressin jatko. Kiitos.